Ja taas mennään. Nyt on kyllä vähän turhaa aktiivista elämää tässä. Tullut vietettyä. Eilen yöllä lähdin klubille ja sitten menin yhden mimmin luokse. Saman tien kun saavuin takaisin dormille tänään, niin saman tien mennään. Kaikki lähti tuommoseen Skycarin, niin 10 euroa maksaa, että seuraavat 5 tuntia saa syödä ja juo niin paljon kuin haluaa, joten mennäänhän sinne katselemaan vähän meininkiä ja katsotaan, että tuleeko vähän kuvattua videokin sieltä tämmöstä. On hampurilaista ja kaikenlaista herkkua ja nyt lähdetään viinan buffettiin. Was it the tropical? Yeah. No, it's grasshopper. A Smirnoff. Oh, yeah. And this. With energy drink. Sperm. Joo, mutta paljon väkevämpi. I think you're all the time like you always look like you're stoned. Well, I'm good at chilling. I mean, are you stoned, Ellery? No. Well, I think videos after 2 hours. I'm not stoned. Are you stoned? No, I'm not. Are you sure? When was last time you were stoned? It was in Cambodia many, many months ago. Hey, hello. Hitto kun toi näy. Tässä yöklubissa on siis 4 kerrosta. Ja Thank you.
Yo. I'm good, thank you. Tietysti mikä oli homman nimi tota... Mä en kanssa niin tyytyväinen itse, niin siis... Tuossa oli yks mimmi siis, joka... Mä en ole aikaisemminkin nähnyt sen... Se on tota... Vienyt meikät paikasta B... Paikasta A paikkaan B. Ja se oli nyt sille, että... Suki. Ja sitten minä olin sille, että ei, sorry, eikö ole hyvä, että kaikki on hyvin. Ja se sanoi sitten niinku, että free. Yes, mate, taxi. No, I'm good, thank you. No. Se sanoi sitten, että ilmaisella ja kävi tota melko käsiksi kikuuliin. Minä nyt rimpuulin sitä pois sitä otteesta ja sanoin koko ajan, että yes, yes, I'm good, sorry, yeah. Thank you, I'm good. I go to my dorm, I don't have any money, so I'm good, thank you. No, but no money, I'm serious. I'm serious, I have no money. How much you want? Zero. Good price for you. Yeah, but do you understand? I don't have nothing. I have nothing. En mä vittu ymmärrä. Siis huomaat varmaan tästä. Kävele vaan eteenpäin justi sinne ja... Koittaa alkaa polvistumaan sinne ja sille, että jes, tässä, että sä oot ilmaisella. Ei kiitos. Mä oon hyvä. Että kaikki on hyvin. Että mennään tuohon kujalle, niin se siinä. Sitten minä, että no, ei, että eikä silti hyvä. En tiedä, siis tuossa on just se, kun tuota... Meikän taskussa on, mitä nyt onkaan, niin tuota... En tiedä, siinähän se just on se homman nimi, että... Kannattaako sitä... I'm going back to my dorm, thank you. Niin. Se just, että silti kieltäydyn vaan, että ei todellakaan, koska normaalisti ne, niillä on takaa ajatuksena joko ryöstää sinut tai sitten jotakin, en tiedä, niin. Baby good. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.